jos olet kuulussa, ole hyvä. Tule ottelulla matolla numero 6. Kilpailuluokka 66-kiloset pojat. Huomio vielä. Viimeiset ottelut käynnissä. Vapapainin turnaus. Sen jälkeen tytöt alkaa noin puolipäivältä ja kello 1 palkintojako, kello 11. Ja myös meditsiininen tarkastus ja punnitus käynnissä huomisen grekko-roomalaisturnauksen varten. Kilpailupaikalla ja tarkastus ja punnitus on auki illalla noin kello 8 asti. Ja vielä on käynnissä tyttöjen registrointi huomiselle kreikkalais-rooman tyylin turnaukselle. Jos on niitä, ketkä haluavat osallistua sitten kisakansliassa toimistolla Kolokella täällä, saa ilmoittautua tyttöjä huomisen kreikkalais-roomalaisturnauksen varten.